Päivä, että pätkähti. Mun nimi on Eero Syrjänen ja tää on joulukalenterin 8. luukku ja nyt mä ajattelin tehdä tämmösen pienimuotoisen koostevideo kaikista tän kauden ajeluista. Lasketaan silti. Kauden eka double hand scrape. Sama homma.
And I'm bad like I never left. They just reading every song like another check. I'm pulling up to every court and I'm calling that. They try to end me, now I'm stopping my foot on their neck. You'll be surprised what they do for attention. Got looked into your heart and intentions. I see you judging in all of my mentions. I'm out the grave, I thank God for redemption. Now I'm taking it a step at a time. My future is bright like I turned on the light. It's crazy how I see them right through the blind. I used to explain now I'm catching these shite. Don't hit my DMs with arrogant. I gotta do it with excellence. I'm reaching the needy, it's evident. And they still in the room with the elephant. Wow. Jumalauta!
Tuli stunttia reenattua ja aika paljon siinä tuli ajeltua kaikilla muillakin vehkeillä. Mä jään kyllä innolla ottaen, että minkälaisia ajomeininkejä ensi vuosi tuo tullessaan, mutta kyllä tää settely alkaa hyvin pitkälti tältä erää oleen sitten niinku tässä. Heittäkää kommenttia, mitä mieltä olitte tästä videosta ja tilakkaa tää meikäläisen YouTube-kanava, menkää seuraamaan Instagramissa ja Snapchatissa ja minkä ostaa fanimertsiä, linkki tuossa ylhäällä ja deskissä ja joulukortti arvontakin saattaa olla jopa ehkä vielä käynnissä, siihenkin on linkki deskissä. Ja tää setti oli tässä, näihin kuviin ja tunnelmiin. Kiitos, hei! So